Ville, tuu hei tonne Skypeen, niin suunnitellaan sun synttärivideo. En mä sua tunne. Mitä tässä nyt ihan ensimmäistä kertaa kuule puhutaan, että... Tuu nyt sinne Skypeen vaan. Moro. Hei, mulla on semmonen idis, että kuvattais tänä vuonna ihan kunnon sketsi näistä sun synttäreistä. Ja mä oon kirjoittanut jo pienen kässärin. Ootko valmiina kuuleen? Joo. Juu, se oli siinä. Mitäs pidit? Paska! Ai jaa. No, vittu. Ei sitten kuvata. Anyway, onko sulla jotain sanottua vielä, jota haluaisit sanoa faneille?